Hydraulinen oikaisupuristin mobiiliportaalilla, malli PMM, sopii ihanteellisesti metallilevien oikaisuun. Ylemmän portaalin pystysuoran liikkeen ja sylinterin sivuttaisliikkeen yhdistelmän avulla pääset mihin tahansa pöydän pisteeseen ilman, että sitä tarvitsee poistaa pöydältä. Kaikki painetoiminnot voidaan asettaa kosketusnäytön avulla. Tämän avulla voit säätää sylinterin iskua, työpainetta, dekompressioaikaa ja työskennellä automaattisessa tai manuaalisessa tilassa. Perusversiossa käytetään 3 vipua koneen eri liikkeiden ohjaamiseen. Vaihtoehtona 3 vipuohjaukselle kone voidaan varustaa ohjausyksiköllä tai langattomalla ohjausyksiköllä. Näiden 2 tyyppisten hallintalaitteiden avulla käyttäjä voi liikkua vapaasti puristimen sisällä ja olla aina lähellä suoristettavia osia. Työpinta on täysin jyrsitty ja hitsattu puristimen runkoon. Nämä ominaisuudet tekevät koneesta erittäin vakaan ja auttavat parantamaan tuloksia oikaisussa metallileviin. Työtaso voidaan varustaa nostoteloilla paneelin nostamiseksi ja liikkumisen helpottamiseksi. Sylinterin nosto- ja käyttöpainearvot näkyvät reaaliajassa portaalin näytöllä. Sylinterin liikealue on suojattu metalliverkolla. Tämän metallipaneelin alaosassa on LED-valaistus, joka valaisee työalueen ja auttaa käyttäjää ohjaamaan levyn oikaisuprosessia. SICMI. Only the best is enough.